Lähdetäänkö biitsille? Minne? Tervetuloa Mou Areenalle, Sastamalan Mouhijärvelle. Beach volley on yksi kesän suosituimmista lajeista ja hyvää kuntoliikuntaa kaiken ikäisille. Mou Beach volley tuo tämän suositun harrastuksen myös talven keskelle, vakaisiin olosuhteisiin. Otetaanko erä? Mou Areenalla on 3 täysimittaista kenttää, katsomo ja saunatila. Meillä voit järjestää kilpailuja, yrityksen liikuntatapahtumia tai tulla kaveriporukalla pelaamaan. Tosissaan tai vähemmän tosissaan. Ota yhteyttä jo tänään osoitteessa www.beachille.fi.